Moi, tänään mä kuvaan spessua, koska joo, ja mun pitäisi äänittää taas tää jälkikäteen, koska joo, kerron siinä viime spessussakin, en mä äänittänyt viime spessussa, oli joku video, joku näytti joku sellainen, niin joo, ja nyt toi tyyppi tuli häiritsemään mua tossa, tää on siis, pelaan tässä M2 sitten tää. Mä muistan, että nimetä ei kai oikeeta, en mä tiedä. Mutta joo. Ja sitten toi tyyppi koko ajan häiritsi mua, mutta ei se haittaa. Joo, siis mä kirjoittelin tuossa jotain tollasia. Joo, mä en tiedä, kerroinko tänään äänittää muuten tänään nyt loppuun, koska no ihan sama. Mutta joo. Mä en tiedä, mitä mä sanoa. Mä oon tässä, miten mä oikein, okei. Mä mietin, kun mä tein tätä videota, niin että mitä mä niinku teen. Mitä mä niinku sanois tässä, kun mä purkaan jotain ja availen jotain ovia tuolla, okei, en mä tiedä. Mutta joo, ei se haittaa. Ja mulla ei oo siis mikkiä eikä mitään, koska joo, mä aloitin YouTube... Mä aloitin muutama kuukausi sitten YouTube, niin ei mulla nyt mitään 1000 mikkiä täällä joo. En mä mä kuvaan muutenkin puhelimella, niin joo. Tää on siis mun toinen video, jonka mä äänitän, koska mä en tykkää oikein äänittää, se on tylsää. jos mä joskus saan mikin tai jotain, niin joo. Koska ne ei siis toimi, kun mä vaan puhun siihen. Siis kerran mä mun kaverin kanssa yritin tehdä videota, niin mä puhun ihan sairaan kovaa siihen vitsiin, mutta se ei toimi, kun tää tyhmä kapkut ei auta mua. Se pitää niinku ottaa se vitsi ääni pois, kun mä kuvaan sitä siinä, niin joo. Mutta niin. Siitä voi kyllä yhtään mitään. Jos oot jaksanut katsoa tänne asti, niin joo. Saat... en tiedä. Mutta joo. Tää spessu tuli aika myöhässä. Mutta sori, varmaan tyhmä tyyppi nyt se heittää mun päälle jotain kaakaota, mutta ihan sama. Joo, tässä siis mä olin rakentanut yhden beissiä. Ja noi siis saarenhötit vai niin tää oli ika, niin tuli tappamaan mut. Ne on tuolla. Ja nyt täällä on tällaisia tyyppejä tappamassa mut, kun mä pyörin niiden päällä. Ja nyt mä olin saanut tässä mun hieno beissi. Mä en tiedä, siinä on seiniä. Siinä on 2 seinää, eikö mitään, ihan sama. Mutta on tosi hieno. Mä oon tosi hyvä niinku rakentaa tällaisia beissejä just. Ai, tyhmä ovi. Mistä mä ois rahaa saa? Okei. Ihan sama. Tossa mä sit yritän purkaa mun beissiä, kun se näyttää vähän tyhmältä, mutta joo, mä en jaksanut tehdä spessusta kuitenkaan kauan pitkää, koska ei kukaan jaksa katsoa tänne asti, paitsi tyyli jotkut mun kaverit, jotka aina haluaa nähdä näitä videoita. Ja tuolla on joku ihme sauna, jossa oli jotain höyryjä, ja tuolla oli puppetteja. Ja mä halusin kuolla niille, paitsi mä yritin. Mutta siis tossa pelissä oli ärsyttävää, kun aina kun sä yrität hypätä tai panata nappia, niin sit mä kuolen. Niin toi typerä. Vitsi antaa sulle jotain, osta 1 miljoonaa robuxilla tällainen lentomatto. Niin kattokaa nyt, ton takia mä hävisin. Okei, mä olisin kai kohta peliä, mä en muista. Kai. Mutta nyt mä joudun tonne ja nyt mä vaihan peliä, mä näen sen kun mä äänitän tätä. No niin, seuraava peli M2. Mä äänittänyt tän kokonaan putkeen, mä en oo hengittänyt kertaakaan. Ennätys. 4 minuuttia hengittämättä. Okei, ihan sama. Mä en oo siis pelannut tätä pitkään aikaan. Täällä on jotain tyhmiä avaruusaluksia. Ja joo, mut kiitti niille, jotka siis... apua. Tää lopettaa äänittäminen kohtaa. Mä en kerkeä. Vai kerkeenkö? Kerkeen ehkä. Mutta siis kiitti niille, jotka ehdotti näitä juttuja. Näistä yhtä... mä oon murderi. Mä sitten yhtä peliä siis kerännyt. Sitä joka halusi M2 kaa. Mutta kiitti kun ehdotitte, koska mä en jaksanut 3 peliä samalla. Mä olisin voinut tehdä muutenkin vaan yhden, mutta mä oon niin kiltti, niin mä tein nää 2. Joo, tosi kiltti. Okei. Jos te haluatte, mä voin joskus tehdä videon, että jos teette tähän tai johonkin... No, kyllä mä tein tässä, että voi kukaan tätä kato ikinä loppuun, mutta silti.
niinku johonkin mun sortsiin sitten voi lähettää jotain kommentteja. Niinku, että mä voin sit vastaa niille jollain videolla sama kuin pelaaja. Joo. Ja mä aloin miettiä muuta sellaista, että joskus niin mä aloin tekemään muitakin videoita kuin Roblox-videoita. Mulla on 2 videoita ja Roblox-videoita. Mulla on siis se soittolistakaan, joka on muu kuin soittolista on hiljaa, kun noin. Musta tuntuu, että vaan kaitotte, kun mä pelaan. Ja on ihan sama, ei kukaan katso. Tyhmä kasvi. Joo, mutta en tiedä. Tässä kohtaa mä yritin mennä tonne ja mä sain yhden tyypin ehkä murhattu. Hehehe. Mä olin aika huono, mutta ihan sama. Mä en jaksa äänitellä näitä, kun ei tässä ole mitään tekemistä. Joo. Mä en tiedä, tuleeko musta YouTubetta ison varastosta, se opettaa, mutta ihan sama. Mulla on siis toinen kanava, silloin joku 5. Joo. En mä tiedä kuinka monta silloin. Mutta joo. Se on joku kanava. Eli tykkään hevosista myös, en tykkää vain Robloxista, tykkään myös hevosista, mutta joo, tykkään molemmista. Mitä mä tässä niin ihan saa. Musta ottais näin jokaiset videottamaan jotain mun puhevideoita, kun joo. Katsotaan tunnistaaks toi, että mä oon murhaaja. Hei, mitä mä edes näyttänyt? Jos on sellaisella kai error. Ja mun aika loppua saa yhden rivin ehkä tapettua ja toisen melkein. Se oli koko ajan mun lähellä, mut sitten. Mä pelasin siis vielä toisen kierroksen tässä ja sitten bye bye. Joo, mun on tylsää. Mä kuulostan oikeesti varmaan 5-vuotiaalta tässä tai 2-vuotiaalta. Vitsi, mä kuulostan täältä. Ai! Musta on kyllä samalta kuin joku 2-vuotias, niin ihan oikeesti. Joo. Mun on tylsää äänittää tätä. Mä en tiedä, tuleeko tästä mun työtä kyllä ikinä. Mä sain aika nopeasti kuitenkin. Niin kuin muutamassa kuukaudessa. Niin kuin mä sain jo 115 ja niin. Kiitos. Ja en pakota tilaamaan, jos et halua, mutta saa. Minä haluan. Ehkä minä sanon mun unelmia. Muuten ei toteudu ikinä. Okei, ihan sama. Kertokaa muuten, ootteko te Nantinantin ihan sama siinä peurapelissä. Mä oon nimennyt sen peurapeliksi Nantinantin varasti, mutta juu, niin ootteko siinä saanut sen vitsin peura herätettyä? Silleen, että se tappaa ne viholliset. Okei, mä spoilasin ehkä vähän, jos joku ei oo, mutta voi. Siitä on muutenkin video. Mutta siis mä oon saanut sen. Ja se oli kiva, kun se tappoi niitä vihollisia koko ajan. Ei tarvinnut itse tehdä mitään. Joo, mut hei.